No niin, ja morjesta kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa, kuten otsikossa lukee, niin mä sain just tämän uuden promon ikonin paketista, joka maksaa yli 1,3 miljoonaa kolikkoa. Ja tässä on ihan syystäkin tämmönen kuva edessä, nimittäin mä haluan pitää vähän jännitystä yllä. Nimittäin mä tosiaan avasin 85 plus player pick ihan normaalisti. Mä ajattelin, että jos mä saisin täältä vaikka Team of the Week tai joku tämmösen, mä voisin tehdä vaikka joku ikon player pickin tai joku tämmösen. Mutta sieltä tulikin hieman parempi. Mä en tiedä, niitä voi saada. Mä en muista, mikä tämän ikon, niin kuin, ikon kortin nimi on. Mä en ole varma. Onko se nimi Kolatso? En ole varma. Ei mitään haju. Niin semmoisen kuitenkin sain. Ja ihan vaan mä voin vähän niin kuin näyttää. Voidaan kyllä kohta, mä voin ihan kohta näytä sen, mutta sitä avataan mutta tässä jostain muitakin. Ehkä 8-10. Muutakin tässä videossa on myös muutakin kuin pelkästään tämä Kolatso, mutta tämä on niin kuin se pääteema tässä. Mutta se pelaaja on Shartlon. Bobby Shartlon. Siis yli 1,3 miljoonan coinsin maksava pelaaja, ainakin PC:llä. Kattokaa tän statseja. 92 pace, 93 shooting, 90 passing, 94 dribbling ja 77 physical, 90 staminalla, 88 jumpingilla. Playstyle on 2 kultaista tai näitä plussaa. Ai että, scoring statsissa power shotteen paljon paremmin vetää ja passingessa 3. Sieltä tuli myös se, sieltä myös tuli tää informi, mutta otetaan ehkä mieluummin tää Chartlon. Anteeksi, 1,1 miljoonaa. Mä en tiedä, mistä mä katson sen. Noin 1, kuitenkin. Mä sanon 1,3, kun sen sanoin jo, mutta varmaan otsikossa kun lukee 1,1. Mutta luulen, että se oli 1,3, mä katson äsken Footbinista. Mutta mitä hemmettiä, siis mun hyökkäys on aika sanotaanko aika hyvä tällä hetkellä. Puolustuksesta nyt ei puhuta niin paljon, tää on ihan outdated. Mutta mitä mä teen näillä, kun mulla on ihan liikaa näitä hyökkäjiä. Itse asiassa tää pystyy pelaamaan CM, mutta mä olisin ehkä tän, koska jos vertaan statsia Abedi-pelejä vai kantona. Onko Abedi-peli jopa parempi? Se voi jopa olla. Eihän tää kantona ei maksa näin mitään. Molemmat on ihan halpoja, ne ei maksa oikeasti mitään enää. Ei kyllä ihmekään, mutta että mä varmaan pistän Bobby Shartley ton kantonan tilalle vaan. Se on ehkä yksinkertaisempaa. Koska se ei niinku tarvitse muuttaa mitään. Niinku tarvitse muuttaa hirveemmin mitään, kun meillä ei vasenta laitaa. Vasenta laitaa tonne. Sitten kun se saata sinne joku parempi kuin toi Apedi pele, niin se on siellä jees ja jees. Et joku vasen laita. Mä en oikein tiedä, mikä sinne voisi mennä, mutta joku, jos sinne saataisiin. Muutenkin tää mun, siis mun hyökkäyksessä, tässä kyllä varmaan huomaa sen, että kuka pelaa ollaan päkätty hyökkäyksestä. Sen varmaan huomaa, että kuka ei, ketkä niinku oikeasti saatu paketeista ja ketkä ei. Tai niinku itse asiassa nämä kaikki on saatu paketeista, mutta huomaa, että milloin mä oon niinku. Itse niin, tähän on kokonaan First Owner Squadi. Onko muuta? Tää on kokonaan First Owner Squadi. Se on aika perinteistä, että mä oikein aina on, vaikka miten huono. Siis tää on tosi outdated, mä tiedän sen, mutta tää on sit niinku. No mä en tiedä, onko Shirt Müller enää kuinka kallis. No se siltä 700 tonnia jo, ja no tämä sain pari päivää sitten 500 tonnia. Et niinku tässä hyökkäyksessä on 3 semmoista tosi kovaa, sit muuten tää tiimi on niinku aivan outdated. Paitsi sinun maalivahti nyt ei voi olla hirveä outdated. Se on nyt on, sitä mä jaksan muuttaa, niin. Et jos kaikki muut sais per vaihdettua, niin on se jees. Mut Bobby Shartlon. Mut kuten mä sanoinkin, niin tehdään vaikka jotain muuta vielä tähän päivään, että saadaan vähän pidempi video, että tästä ei tule ihan lyhyt video, mutta joo, tosiaan mä avasin noit, pitäisikö tää vielä 185 vai onko sitä vaan 2? Niitä oli just 2, mä tein niitä, ne molemmat, joo. Mut siis mitä hemmettiä, mä käyn nopein kattoo, että mitä tuolla, mitkä noin promo, mikä ton nimi oli? Oliko se Golazzo? Vai onks mä ihan väärässä? Joo, Golazzo-tiimi olisin, on ihan oikeas. Et onks tuolla hetkona mä natkaas? Niin onks ne niinku herot ja ikonit pelkästään? Onks tää niinku se, eiks viime vuonna ollut joku samantyyppinen? Ei, mä en varmaan onks saman niminen, mut mä en muista mikä sen nimi oli viime vuonna, mut
näyttää hyvin samalta. Mut joo, siis joo, Cruyffi, Al Ovairan, Berbatov ja sitten, onko se Schürrle myös? Ehkä nuorena, en ole varma. En ole muuten oikeasti tää varma. Ei mitään hajua, mutta tota, tommonen tosiaan. Mä en tiedä, onks mulla varaa muuten ostaa mitään Team of the Weekia. Tosiaan mä vähän TV-etsin päkätistä, mutta joo. Venatkaan. Onks mulla paljon maksaa Team of the Weekki tällä hetkellä? Tuolla tota, Transfer Marketissa paljon maksaa. Paljon semmonen maksaa. Niin on, ei varmaan saa 19 tonnille. Onko se joku 20, ainakin viimeksi kun mä ostin, oli 22 tonnia, oli halvi. Halvin Team of the Week, okei, on se vähän kalliimpi. 23 000, 24 000. 24 250 on halvin. Eli mä tarvitsin 5 tonnia, about. Niin tota... Muuten mä saisin tätä tehty. Katsotaan, että ainakin pistetään... Mä toivon, että me saatais siitä vielä lisää. Että voisi tehdä nyt enemmän tässä videossa kuin yhden kasi 30. Näistä aika hyvin tota... Niinku isompi rating fottereita aika mukavasti. Saatais vähän niinku joskus muutettuakin tota tiimiä, kuten sanoinkin tossa, niin... Olisi ihan jees, olisi ihan jees. Joskus saada se vähän parannettua tota mun tiimiä. Tänään vaan nimittäin... No eikö tää voida kautta kattonut objektiveet ja tommosia? Tässä tulee tähän tämmönen... Kun ei hitse mitään muut koulutettia, niin... Voidaan katsoa vaikka ne objektiveet ynnä muut sellaiset sen jälkeen, kun... Mä saan pari tonnia, mutta mitä mä saan pari tonnia? Mitä mun Quicksella on jotain juttuja tai jotain... Katsotaan tuolla transfer-listan kautta, niin... Jos sieltä tultais jotain kivaa. Esimerkiksi myös Shadow. No itse asiassa joo, Shadowista saa suoraan se. Voidaan myydä molemmat, niin saadaan sitten helposti 10 tonni taskuun. Näin. Se oli aika helppo saada. Joo, nyt pitää aina muistaa, että saada Shadow-paketissa, niin se on suoraan 5 tonnia käteen. Se on melkein aina. Se on kyllä aina silleen, että Shadowista saa aina sen rahat takas. Tai niinku maksimi price sit, se on ihan mukava, mutta tota 24, oliko se 24 tonnia vai 23 tonnia? 24,250, joo. Siitä toi. Mut joo, ei juma, oikeesti, please. Miks se tapahtuu joka kerta? Mä saatan ehkä ostaa liian nopeasti. Mut ei toi pitäis tapahtua sille, jos mä ostan liian nopeasti joku pelaan, niin se heittää mut ulos pelistä. Mutta siellä joo, herrot ja ikonit paketeista, siellä on niitä huonompia versioita vaan, onko ne vaan pari kappaletta? Mutta tosiaan jo voidaan käydä katsoa noit objektiveita, kun siellä on aika mielenkiintoisia juttuja, mitä voi saada. Et mullahan on nyt niinku edes loma, koska mulla on koeviikko, niin koeviikossa on yksi päivä yleensä, välileivällä joo, niin semmonen vapaa päivä, koska se on niinku yksi koe per päivä, jos ei ole siihen päivä koetta, niin sitten jo, tai niinku, niin. Niin tänä huomenna mulla on lomaa perjantaiksi, niin perjantaina varmaan ehdin pelaamaan aika paljon. Ehdin aika paljon pelaamaan varmaan sitä niinku tota... Food Champions, mä veikkaan tän viikonloppuna ehkä ehdin pelaamaan sen, toivottavasti. Toivottavasti tosiaan. Mutta joo, tosiaan, tehdään toi, katsotaan toi 80. Mä toivon, että sieltä tulisi toinen Team of the Week, mutta... en tiedä sitten, no... Nyt Team of the Week aika harvas näkyy. Onks nytte? On, jes, kamo. Tehdään vielä lisää näitä. Tässä tulee tämmönen vähän niinku, tässä tulee kaiken näköistä tehdä tässä videossa. Ei vaan tiettyä. Toni Kroos plus Barnes, 87. 87 tuntuu aika pahalta pistää SPC sille, että se on aika... Mitä? What? Tää ei maksa mitään, mutta nice. Kohler vielä. Okei. Okay. I take it. Aika halpa, mutta itse asiassa toi menee varmaan mun tiimi tällä hetkellä vielä. Nice. Mutta siis joo, mä muistan tän samaisen promon viime vuotena, tai niinku samantyyppiset, että on pelkästään noita ja niiden niinku minimihinta. Mikäköhän ton nimi oli viime vuonna? Jos joku muistaa, niin kommentoikaa alas, koska mä niinku muistan, että siellä oli Fernando Torres, semmonen tosi surkea versio siitä. Sit sekä myöskin aika vähän parempi. Mut ei kyllä mitään muistakaan vaan mikä se on. Mä en kyllä muista hirveesti mitään viime vuodesta, niinku promoista esimerkiksi. Mut joo, tää saadaan nyt ainakin
yhden kerran tehtyä vielä. Mä toivon, jos tulisi vielä yksi Team of the Week, niin se oltaisiin tehty lopuksi. Loput vielä. Jos joku on tässä kohtaa videota, niin kommentoikaa sitä. Moi, niin mä tiedän, että joku katsoi tän loppuun asti, koska mä en katsoisi tähän asti. No niin, vielä 1.8.10. Ellei täältä tule Team of the Week, mä oletan, että täältä ei tuu, koska ne on aika harvassa. Kuitenkin. Mut jo katsotaan. Ei oo mun mielestä. Eiku on! Okei. Okay. No, tehdään vielä viimeinen. No ees, en valita. Tuplavolkkautti taas, Saka sekä... Mikä? Kuka on toinen Team of the Weekin? Tai kuka se Team of the Week on? Rakitic? Miksi toi näytti ihan Rakiticilta? Mihailovic. En oo koskaan kuullutkaan. Joo, Mihailovic, 87 rating. Selvä. Otan vastaan. Otan vastaan, joten me saadaan vielä viimeinen 8.10 tehtyä, jonka jälkeen sitten voidaan tota noin ihan jotain pientä semmoista yksityiskohtaa katella, ja sit mä lopetan varmaan tän videon tähän. Eli joo. Tehdään tämä sitten vielä. Oikeastaan puhutaan pistää 8.4-osiakin näköjään, kun 8.3 loppu kesken. Sinänsä hyvä, koska toi tarkoittaa, että ne on aika vörtteenä 8.3, kun niistä tulee esimerkiksi just 8.4 ja kohlereita ja muita tämmöisiä vähän isompi reitingiä, niillä voidaan tehdä noita just vaikka ikon player pickejä sekä muita tällaisia. Sieltä 8.7 reitingiä, vaikka tuon Rafinan tilalle. Noin. Okei, no niin. Se on sitten valmis. Nyt ei vaikka tulisikin Team of the Week. Anna kyllä mieluusti Team of the Week, vaikka en saakaan mitään, mutta ei tosiaan voida tehdä enää enempää niitä. No, itse asiassa nyt tää viimeinen on sitten kaikista huono, nimittäin ei tule edes vuolokauttia, vaan tulee 85-settingi tää. Ketän nimi nyt onkaan, en muista, mut joo. Mut tosiaan jo tullut Objektivessa, nimittäin oli pari sellaista juttua, mitä mä haluaisin ihan mielenkiintoista käydä katsoa läpi. Nimittäin täällä oli ihan vaan kun ei mikään siis niinku daily play tai tämmönen, vaan täällä oli ihan vaan, että no esimerkiksi tämmönen, win 6 matches. Ja siis tämmö score 6 goal with the finish shot using player from the Premier League. Score 5 volleys in squad battles or rivals. Joo, kyllä teet, että niin tehdään vaan maaleja, niin saa näitä paketteja sekä myöskin, no, One Persie, mutta ehkä tekee toi One Persie, ainakaan muu ei kiinnosta. Vaan nämä paketit ja Fortuna tää One Persie. Siitä sin Goal Hunter 60 maalia, niin saa 81x11, 83x5, 80x10, 8x2. Paljon niinku Fortier paketteja, 8x2, Goal Master, score 200 goals, 87x4 paketin, 175, niin 86x3 paketin, 82x20 paketin, 853, niin kaiken näköisesti, ja sitten 8x10 vielä. Ja sitten, no oikein tämmöistä kappia ei jaksa pelata, mutta nämä niinku kolme on semmoiset, vahingossa saat, niin tuo on muuten tosi kova, koska nytpä niinku, jos me vaikka just tänä viikonloppuna jaksan pelata, niin mä sit saan myös tommoset kivaa pakettia, niin voi just tehdä. Se muuten ei ollu, siis toi näytti, se oli Prince. Se näytti ihan Müllerit. Tai niinku, mulle tuli mieleen, että se olisi joku Prince. Mut joo, Prince oli näköjään. Mut me saatiin niinku periaatteessa ainakin ratingin puolesta niinku toiseksi paras. Cruyffi nyt tietenkin Kalle ja Cafu on. Mä veikkaan, että Cafu ja Chart on aika samoissa hinnoissa. Mulle mitä haju näistä hinnoista. Al Ovairan toi muuten maksaa ihan perhanasti. Itse asiassa noissa herroissa on aika monta myös kovaa. Mut joo, katsotaan. Laitan se Kohler vielä tuonne tiimiin, koska se nyt menee tuohon niinku sekunniksi ehkä, mut kyllä mä tarvittais upgradeja tänne tiimiin. Jos on jotain ideoita, niin kommentoikaa alas. Mut tosiaan nyt tuolta näyttää tiimi tällä hetkellä. Saatiin yksi pelaaja lisää. Toi tosi kova. Jos joku katsoi tänne loppuun asti, ihan sama skippasittakaan tää mitään, niin kommentoikaa alas, että Cruyff. Jos kautta tänne loppuun asti, niin kommentoikaa Cruyff. Saatte isot peukut ja respectit multa. Mut kuitenkin, mä lopetan tämän videon tähän. Kommentoikaa alas, että haluatko nähdä enemmän tällaisia niin kuin, vähän ehkä rennomman puolisia videoita. Siinä voi olla vähän kontenttia, vähän tuosta juttu. Et tarvitteko olla pelkästään sitä kontenttia. Kommentoikaa myös se alas. Mut joo, eikä se mitään muuta. Nähdään seuraavaan videon parissa. Se olisi moikka. Moi!